jatkuu eteenpäin ja Lasse Lampi on nyt pudonnut kakkoseksi. Kärkipaikka alkaa uhkaavasti karata käsistä, tosin täytyy muistaa, että nämä kärkimiehet ovat täällä liikkeellä osittain testimielellä, joten ihan välttämättä ei voida sanoa, kuka todellisuudessa olisi nopein. Tommi Mäkinen on nyt siirtynyt kisan kärkeen, ja vaikka miehellä on ollut pieniä murheita, on ajat sitä luokkaa, että kärkipaikalla ei ole mitään hätää, ja kun Markuskin jäi sen verran rajuun taka-ajoasemaan, ei Tomminkaan tarvitse välttämättä ihan kaikkia kovassa MM-sarjassa saatuja oppeja käyttää hyödyksi. Markus Grönholm aloitti pahasta taka-ajoasemasta, mutta pohjat erikoiskokeilla 2 ja 3 nostivat miehen nyt jo kisan kolmoseksi, parin sekunnin päähän Lasse Lammesta, joten tiukka kisa oli kärjessä meneillä. Jari Latvala toi N-ryhmän Mitsubishiään Tampereen seudun kovavauhtisilla teillä yleiskilpailun 8. Mutta N-ryhmässä oli mies 3. ja kärkitaistoihin alkoi olla jo uhkaavan pitkä matka. Jari Viidalla ja Kalervo Kummolalla oli koko ajan vaikeuksia ja niinpä 7. tila ei oikein tyydyttänyt. Parempaankin olisi Jarin vauhdilla ehjällä autolla ehtinyt. Jääkiekkomies kartturin paikalla kuitenkin viihtyi hyvin ja osoitti olevansa myös tällä alalla ihan ammattimies. Nuotit tulivat kuskin korvaan kuin apteekin hyllyltä. Kari Isolehto oli nyt ottanut paikkansa pienemmän A-ryhmän kärkipaikalla ja kaiken lisäksi melko selvästi. Mutta takavetoisella alle 1600-kuutioisella autolla ei kokonaiskisassa 20 sijaa korkeammalle ehtinyt. Jouni Ahvelammi sai painaa nyt tosissaan. Mies hallitsi N-ryhmää, mutta ei mitenkään selvästi, joten loppuratkaisuja tässä odoteltiin. Kotikisan voitto luonnollisesti kiinnosti ja niinpä Jouni kokeili välillä vähän toisenlaisia renkaitakin. Saku Vierimaa oli noussut Ahvelammin pahimmaksi uhkaksi N-ryhmässä. Saku oli kivunut 7 sekunnin päähän Jounista, joten mielenkiinnolla odoteltiin 2 viimeistä pätkää. Minna Sillankorva oli pudonnut yleiskilpailun 14, mutta nyt oli taas vauhti kohdallaan. Naisten luokan voitostahan ei Minna aja, se edellyttäisi myös naispuolista kartan lukijaa. Miten on, Minna, eikö naisten luokan voitto kiinnosta? No en mä tiedä, tietysti tänä päivänä niin ei ole niin yksinkertaista löytää sellaista naiskartturia, ketä taitaa tämän nuotitushomman täydellisesti, niin kuin se tarvii tällaisessa rallissa tehdä, kun muutama tunti aikaa nuotittaa ja näin. Ei mun mielestä ihan hyvin pystyy ajamaan myös poikien kanssa. Meillä Timon kanssa menee ihan hyvin. Olli Harkki ajeli tasaisesti N-ryhmän 5 parhaan joukossa, mutta yleiskilpailussa oli mies vasta sijalla 15. Ollin kohdallakin kokemuksen karttuessa on huipputulokset vasta tulossa. Pasi Hagström saa ajaa ilman suurempaa vastusta pikku N-ryhmässä, joten miehellä on sikäli helppo tehtävä. Nopeat tiet ovat kuitenkin hyvää harjoitusta suurajoja varten. Kimmo Jalavan loistava ajo jatkuu koko ajan. 3 lähes ammattikuskin jälkeen on Kimmo heti 4. paikalla ja kartturi Antero Laineeltakin tuntuu nuotit osuvan kohdalleen. Teppo Leino mahtuu hyvin 10 parhaan joukkoon, joten kyllä ne ajohommat kartturiltakin käyvät.